Niin, siirrymme esitylistalle ja esitylistalle asiaa. Tämä yksi on Varkauden sairaalan operatiivisen toiminnan tuottajan valitettavissa on leikkaussalit ja poliklinika. Meillä on paikalla täällä Lehto ja sitten terveystalosta liiketoiminta johtaja Taipale ja Pekka Manninen, anteeksi. Ja sitten leikkaustoiminnan ihmiset ovat Anna-Li Heittinen. Ja oliko myöskin Pekka Taipale? Joo, sitä minä tietysti. Mannista minä huomioon sisään tullut. Pekka Taipale minä tullut. No niin. Ei mitään, kaikki on niin kirjattu. Ja aloittanimme tämä käsittely sillä tavalla, että sosiaali- ja terveysjohtaja Seppo Lehto ensin valottaa tämän hankkeen kehystä ja mihin tämä tähtää olisi. Tästä on varmaan tullut tänne. Se on vähän komea kuusta sieltä puhuu sitten. Jos tulisi tuota tähän. Hyvät valtuutetut. Varkauden leikkaussalista käytiin vuonna 2010 keskustelua Kyssin kanssa ja silloin päädyttiin siihen, että Kyss leikkaa Varkauden leikkaussalissa sinne saakka, kunnes Kyssiin tulee uudet tilat ja päästään täysin aloittamaan sitten toimintaa siellä. Melkein hiukan yllätyksenä tuli sitten viime kesänä jo tämmöinen tieto, eli se, että Kyss haluaisi lopettaa tämän leikkaustoiminta käytännössä vuotta aikaisemmin, ennen kuin tilat on valmiina. Ja nämä tilat on valmistuneet ihan juuri, ja tämä toiminta ei ole sielläkään vielä kuitenkaan täysin vauhtiin päässyt. Leikkaustoiminta kuitenkin Paikallisalissa loppu 2014 vuoden lopussa, ja sen jälkeen meillä oli 4 leikkaussalia, jotka on täysin varustettuja niin ilman käyttöä. Yhdessä salissa perjantaisin niin tehtiin näitä silmäoperaatioita, eli näitä kaikki leikkauksia. Tähän lopettamiseen liittyy sitten vielä pientä kädenvääntöä näistä laitteista, koska Kyss oli siinä 4-5 vuoden aikana uusi, mutta tämä laite kantaa siellä ja välineistöä. Jotta siinä olisi toimivat laitteistot välineet, niin joudumme sitten vielä hankkimaan tai ostamaan tietyllä summalla 140 000 euroa oli se hinta, millä nämä niin ostettiin vielä näistä. Se korvattiin Kyssille nämä uusimista vai niin koituneet kulutusta. Sitten olikin siinä tilanteessa, että meidän terveydenhoito toimii hyvin. Iso partti siitä puuttuu, eli tämä leikkaustoiminta. Ja tämä kirurginen toiminta ei ole yksistään leikkauksia, vaan se on poliklinikkausvaltaista toimintaa. Siellä on monet asiat pystytään siis poliklinikalla ratkaisemaan, osa on tähystystoimintaa ja niin edelleen. Jotta tämä niin kuin asettuu tämmöiseen oikeaan kontekstiin, niin koko Varkauden operatiivisen toiminnan vuosikustannus 2014 oli noin 7 000 000 euroa. Ja siitä leikkausten osuus oli hiukan alle 3 000 000 euroa. Eli valtaosa on kuitenkin muuta kuin sitä leikkausta. Mutta siinä on kaikki julkinen toiminta. No mitä sitten Varkaudessa on tehty siihen aikaan silloin, kun Kyss oli tässä toimijana? Tämä volyymi oli sitä luokkaa, että noin 2013 noin 2 500 leikkausta tehtiin Varkauden leikkaussalissa, josta käytännössä puolet, noin 1 200, tehtiin varkautilaisille. Ja mitä tämä tarkoitti Varkaudelle rahassa? Se tarkoitti noin 1 000 000 euroa 2013. Ja
Ja 2014 tämä toiminta lähti jo loppukesästä lähti hiukan hiipumaan, just vähensi sitä ja suunnitteli tätä vetäytymistä. Siellä leikattiin varkautelaisia noin 800 ja kustannukset oli noin 700 000 €. Tämä leikkausten loppuminen oli sitten meille iso ongelma kaiken kaikkiaan, koska tämmöinen kirurginen tuki lähti sairaalasta poissa. Ja sitten kirurgian mukana tietysti anestesia palvelut lähti. Esimerkiksi sydämen rytmin siirrot me saatiin pyssin aikana, niin anestesilääkäri kävi se jollakin tauolla nukuttamassa ja me käännettiin tämä sähköinen rytmin siirto pystyttiin siinä tekemään. Kaikki tämmöistä niin kuin tiettyä hankaluutta tuli. Sitten tätä lähdettiin miettimään, että miten tätä voitaisiin tehdä, tätä hommaa. Ja kaiken kaikkiaan katsottiin heti alkuun, että omana toimintana uudelleen leikkausten käynnistämistä ei kannata lähteä tekemään. Se on liian iso pala varkauden kokoiselle paikalle. Ja toisaalta taas niin tämä puute kirurgian palveluista siellä kuitenkin kaikenlaisia taustoja, ja sitten mietitään, miten tämä voitaisiin ratkaista. Ja päädyttiin siihen tuossa keväällä, että laitetaan tämmöinen kilpailutus tästä leikkaussalien käytöstä ja käytännössä kirurgisesta toiminnasta. Tämä tehtiin virallista ilmokanavaa myöten tuossa toukokuun puolella. Siinä oli tietysti tarkoituksena, että pyritään varkautelaisille ja joroslaisille takaamaan kotipaikkakunnalla mahdollistaminen peruskirurgia. Ja toinen asia meillä oli siinä, että juuri tätä mitä aikaisemmin sanoin, että tähän infraan saataisiin tukea. Sitten nämä ehdot tarjoajalle oli hyvin tiukat kaiken kaikkiaan. Siinä 60% katsottiin hinnalla ja 40% sitten laadulla. Ja tämä laatupykälä varsinkin oli erittäin tiukka. Siinä oli monia alakohtia, mitä siellä piti täyttää, eli oli kokeneet tekijät. Ja näyttöä siitä, että on hyvää jälkeä tullut. Hintavertailu hinnoissa tehtiin kysyn hintoihin. Tarjouksessa vielä mentiin siten, että nämä esimerkiksi käytössä 3 vuotta kiinteillä hinnoilla ja sen jälkeen tämä vuosikorotus olisi 3% näissä hinnoissa. Se, että onko 3% paljon vai vähän, vaikea tulevaisuutta ennustaa keskimäärin julkisten palvelujen hintojen nousu on ollut suurempaa kuin tämä 3% vuosittain. Nyt jos tämä terveystalon tarjous hyväksytään, toiminta alkaisi sitten tämän syksyn aikana. Tämä tarkoittaa koko tämän kirurgisen toiminnan niin kuin, siirtoa, mutta se ei tarkoita sitä, että Varkauden leikkaussalissa tehtäisiin sitä koko toimintaa. Eli tämä on käytännössä se toiminta, että heitä ymmärtää se toiminta, mitä KYS aikaisemmin teki. Niin tässä toimijana oli sitten terveystalo. Ja miten tämä rahaliikenne menee, niin valtaosa potilaista on niin vaikea hoitoisia, että he tulevat jatkossakin leikkaamaan KYSissä. Mutta se valikointi on aivan sama nyt tämän uuden toimijan kanssa kuin mitä KYS teki. Eli KYS silloin katsoi, että ketkä potilaat on sellaisen soveliaita leikattavaksi Varkaudessa, niin leikattiin, että aina kotiin tulee ongelmia, niin leikattiin KYSissä. Ja tämä filosofia on ihan sama. Se, mikä tässä on eroa muuhun tämmöiseen toimintaan, niin tämä on niin kuin luotu tämmöiseksi kumppanuustoiminnaksi.
se on se olennaisin asia tässä aikaisempiin verrattuna. Eli tässä yhteistoimin lähdetään kumppanoilla parantamaan näitä palveluja ja tuotetaan tämä peruskirurgia varkautilaisille potilaille. Tosiaan mainitsin jo tuossa aikaisemmin näiden hintojen suhteen, ja jos päästään siihen, että mennään alle aikaisemman kirurgisen hintatason, niin myös me hyödytään tästä. Yhtä kaikki kokonaan, koko ajatuksena on se, että me pystytään leikkaamaan jatkossa tämä jatkuvasti nouseva hintataso tässä terveydenhuollossa, ja toiseksi on se, että kokonaistaloudellisesti tämän tyyppinen toiminta, jossa pystytään tekemään omalla paikkakunnalla ja palkaten vielä omalta paikkakunnalta henkilökuntaa pitää tekemään, luoden elinvoimaa tuohon sairaalaan, niin tämä on se meidän johtoajatus ollut tässä tämä asia toimeen saattamisessa. Tämä on ehkä lyhykäisyydessään se perusidea tästä asiasta. Kiitoksia, ja ennen keskustelua ja kysymyksiä niin annetaan myöskin liiketoimintajohtaja Pekka Manniselle lyhyt puheenvuoro terveysnäkökulmasta ja mitä erinomaista terveystalo tuo tähän Varkauden malliin. Kokeillaan onnistuu sieltä, tai se on mieluummin täältä. Kiitoksia puheenjohtaja, hyvät kaupunginvaltuusto. Mun nimeni on tosiaan Pekka Manninen ja toimin Suomen terveystalossa Itä-Suomen liiketoimintajohtajana ja vastaan alueesta, johon kuuluu meillä 5 maakuntaa, Pohjois-Savo, Pohjois-Karjala, Keski-Suomi ja sitten Etelä-Savo ja Etelä-Karjala. Jos lyhyesti käyn läpi sitä meidän ajatusta tämän Varkauden sairaalan kirurgisten palveluiden tuottamisessa. Eli mehän on lähdetty tällaista kumppanuudesta liikkeelle. Eli me puhutaan erikoissairaanhoidon kumppanuudesta, jonka ajatuksena on se, mitä toi Seppo tuossa äsken jo esiin nostikin. Eli että kun me tullaan teille sairaalaan operoimaan näitä kirurgisia palveluita, niin me rakennetaan hyvin tiiviisti yhteen toimiva kokonaisuus teidän perusterveydenhuollosta ja sitten meidän tuottamista erikoissairaanhoidon palveluista. Siinä idea siis se, että mahdollisimman paljon voidaan tukea perusterveydenhuollon lääkärikuntaa, ammattilaisia, hoitajia siinä työssä, jossa he hoitaa niitä potilaita siellä terveyskeskuksen puolella, jotta mahdollisimman vähän tulisi ylipäänsä lähetteitä sinne erikoissairaanhoidon puolelle. Ja sitten kun niitä lähetteitä tulee sinne erikoissairaanhoitoon, meidän asiantuntijalääkärit siellä poliklinikalla käy kunkin potilastapauksen läpi ja tekee siitä sitten hoitopäätöksen, mikä on paras hoito, mikä on paras hoitopaikka. Ja sen pohjalta osa volyymista menee tietysti KYSiin, niin kuin on tähänkin asti mennyt. Kaikki päivystyksellinen toiminta tapahtuu KYSissä ja kaikkein vaativin kirurgia tehdään edelleen KYSissä. Eli tässä on tämmöinen itse kolmen toimijan yhteispeli kyseessä, eli me tehdään tiivistä yhteistyötä Varkauden kaupungin kanssa, mutta me ollaan ilman muuta avoimia ja halukkaita tekemään hyvin tiivistä yhteistyötä KYSin kanssa, jotta tämä kokonaispalvelumalli saadaan mahdollisimman hyvin toimivaksi. Ja sitten kun tarvitaan toimenpiteitä, leikkauksia, niin ne tehdään sitten Varkauden sairaalassa ja näissä olemassa olevissa niin kuin leikkaussaleissa, ja siellä sitten niin kun lähtökohtaisesti Varkauden kaupunki on tarjouspyynnössään kertonut, että Varkauden kaupunki varustaa leikkaussalit siihen kuntoon, että niissä voidaan tämä palvelun tuottaminen aloittaa, ja sen jälkeen sitten vastuu muun muassa lääketieteellisestä teknologiasta siirtyy palvelun tuottajan vastuun. Ja siitä me ollaan nyt sitten lähdetty liikkeelle, että näin me tullaan totta kai myöskin tekemään, ja hoidetaan sitten jatkossa niin, että se lääketieteellinen teknologia, jota näissä saleissa käytetään, niin on ajanmukaista ja niin kuin standardit täyttävää ja mahdollisimman hyvää. Meillä on kokenut lääkärikaartti ja itse asiassa me on saatu erittäin hyvä porukka kaiken kaikkiaan sekä käynnistämään tämä palvelu että tuottamaan se palvelu, ja sitä kautta uskon, että Varkauden kaupungin kumppanina pystytään tuottamaan
merkittävää lisäarvoa tähän sote-kokonaisuuteen ja olemaan sellainen hyvä kumppani, jossa molemmat osapuolet voivat. Täällä on mun lisäksi vielä Anna-Mari Heikkinen ja Pekka Taipalle sitten vastaamassa mahdollisiin kysymyksiin. Kiitoksia. Ja nyt etenemme niin, että mahdolliset kysymykset kannattaa kirjata, niihin on tilaisuus tämän keskustelun päätteeksi. Teillä vastata, tehdään mieluusti sillä tavalla, että käydään keskustelua mahdollisimman pitkälle ja asiantuntijat ja kuultavana olevat kirjaa kysymykset ja sitten loppupuolella sitten saamme vastauksia. Ja avaan keskustelun hallituksen esityksestä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, taisin tuossa reilun vuosi sitten, puolitoista vuotta kirjoittaa Varkauden lehteen, että Varkauden kaupunki pitää selvittää tällainen ulkopuolisen operaation ottaminen mukaan tuohon sairaalaan. On hyvä kuulla, että tällainen selvityskin on tehty ja saatu esitys tänne valtuustolle saakka. Mutta kysyisin nyt Suomen terveystalon edustajilta. Meillä on toimintaa tällä hetkellä Savonlinnassa, joka on erikoistunut esimerkiksi lastenkulttuuriaan. Onko nyt sitten mahdollista, että te ohjaattekin varkauttaisia, joroslaisia asiakkaita sellaisessa tapauksessa sinne, vai onko sitten aina meillä lähtökohta, että se on se Kuopio, jossa esimerkiksi vaikka rintaleikkaukset tehtävissä? Keskustelu jatkuu ja oliko seuraava puheenvuoro? Valtuutettu Pulliainen. Arvoisa puheenjohtaja, on hienoa, että jos ja kun Varkaus pääsee tarjoamaan tätä peruskirurgiaa kotipaikkakunnalla. Tämä tarjouspyyntö oli kuitenkin aika tarkka ja siellä oli mielestäni sellaisiakin asioita, joita ei välttämättä tarjouspyyntöön olisi ehkä tarvinnut laittaa, muun muassa nyt tämä 3%. Ja sitten meillä on pohjalla Attendum Medonen kanssa aikaisempi sopimus. Toivon, että tästä, jos valtuusto hyväksyy tämän tarjouspyynnön, niin otamme opiksemme siitä edellisestä sopimuksesta ja pystymme myös ajamaan Varkauden etua. Kyse on siis kumppanuustoiminnasta. Näin on sanottu, mutta kuitenkin Varkauden pitää pystyä tässä myös sitä omaa etuaan puolustamaan ja pitämään niistä omista kustannuksista huolta. Joitakin asioita mulle tuli mieleen tuon tarjouspyynnön perusteella, koska sen perusteellahan sopimustakin tehdään. Ensinnäkin se, että sopimuksen tekoon toivottavasti löytyy täysin riippumaton asiantuntija juristi, joka pystyy syynäämään sen sopimuksen niin, että tämmöisiä Medonen kanssa sattuneita kuoppia pystytään välttämään. Seurantaryhmä, joka on kyllä mainittu myöskin tuossa tarjouspyynnössä, äärimmäisen tärkeä. Ja se, että myös meillähän oli Medonen kanssa vielä sellainenkin tilanne, että siellä oli seurantaryhmällä oli ihan erilaiset tiedot kuin mitä sitten tämän Attendon omalla puolikkaalla. Eli että ne kaikki ne mittarit ja kaikki ne tilastot ja kaikki mahdollinen tieto, mitä käytetään, niin jo alusta lähtien, että se on sovittu yhteiseksi, että ottakaamme opiksi. Se ei ole helppo tapaus tämä edellinen. No sitten joitakin noita muita asioita, että kun terveystalo ilmeisestikin sitten leikkaa Varkauden koneilla, Varkauden tiloissa, myöskin sanotaan nyt vaikka sitten vakuutusyhtiöitä tulevia potilaita oman piikkiinsä, koska kyseessä on tietysti yhtiö, joka haluaa myöskin netota tästä toiminnasta, niin se, että millä tavalla ja miten suuri on se korvaus sitten näistä yksityispotilaista Varkauden kaupungille ja Varkauden kaupunkilaisille, että missä se määritellään ja onko se jo määritelty ja minkälaisista hinnoista puhutaan, että ne on tärkeitä asioita. No sitten tuo äsken terveystalon edustaja sanoi täällä, että Varkaus varustaa leikkaussalit sellaiseen kuntoon, että ne teille kelpaavat, totta kai asianmukaiset laitteet pitää olla ja muuta. Olisin kysynyt, että joko ne on katsastettu ne leikkaussalit ja minkä näköisiä, onko siellä mahdollisesti sellaisia puutteita, mitä olette jo huomanneet. Ainakin tarjouspyynnössä mainittiin tämmöinen kuin ilmastointiremontti. Ja tässä tilanteessa, jolloin Varkaudessa mietitään jo ihan koko sairaalan uusimista ja saneeraamista ja niin edelleen, niin mikä sitten on tavallaan järkevää ja pystytäänkö siellä yleensä nyt toimimaan. No sitten oli toinen tämä tietojärjestelmiin
tieto, että tilaaja on, tilaaja kustantaa tietojärjestelmät. Siinä varmaankin otetaan kyllä sitten Kyssin kanssa tämmöinen yhteistyö. Se tulee olemaan todella rakas paukku, voisin kuvitella niin kuin aina kaikki, mikä tämmöiseen liittyy. Ja sitten vielä, että mikäs mulle se bonuskohta, mulle tuli jotenkin tuosta tarjouspyynnöstä mieleen, että onko se jotenkin vähän arveluttava, tuli vaan mieleeni se edellinen sopimus, jossa oli tämmöinen 15% kohta, mitä kovastikin kritisoitiin, että vain 15% sai lähteä erikoissairaanhoitoon, mikäli muistan oikein. Ja nyt täällä on bonuskohtana, että tuottaja saa bonusta, mikäli kirurgisten erikoisalojen kokonaiskustannukset ovat 16 vuonna 2014 tasoa alhaisemmat, että onko tässä nyt jonkunnäköinen vähän tämmöinen näin, että ei hirveästi leikellä, kun pitäisi näitä kustannuksia nyt saada sitten alaspäin, että saataisiin tämä bonus, että minkä verran niin kuin, tavallaan se rajoittaa toimintaa tuommoinen bonus, kun kaikkihan on joka tapauksessa leikattava, mitkä on leikattava. Onpa ottaa bonus tai ei, että näinhän se menee. Ei varmaan muuta. Kiitoksia. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä on todella merkittävä asia, mitä tässä ollaan nyt suunnitteilla ja päättämässä tästä asiasta. Kaksi asiaa. Ensinnäkin noin yleisesti ottaen, niin kun tästä lopullista sopimusta ollaan tekemässä, niin toivon todella, että se pystytään kirjaamaan sellaisessa hengessä, että vuosia tässä menee eteenpäin, että siinä on molemmin puolin semmoista joustamisen ja yhteisymmärryksen, yhteisen näkemyksen asia, niin että ei se muodostu sellaisesti tuo sopimus ja asettelu tässä, että siellä tarvitaan niitä juristeja aina välillä asioita setvimään. Toivon, että se varmaan tästä onnistuu sen muotoiseksi tuo tehdä tuo sopimus, että vältytään turhilta epätäsmällyksiltä tai väärinymmärryksiltä, väärinkäsityksiltä. Että tämä on hyvä tiedostaa, kun tuota sopimusta lähdetään nyt hyvässä yhteisessä tekemään. Sitten ihan toisena asiana kysymyksen. Haluaisin tietää sitä, kun nyt siellä hoitaa näitä leikkauksia, niin jos terveystalo haluaa niin kuin tehdä myös semmoisia leikkauksia, jotka ei liity tähän kaupungin kanssa tehtävän sopimukseen, siis semmoisia ulkopuolisia leikkauksia, niin mihinkä kellonaikaan niin kuin niitä on tarvitse tehdä? Tehdäänkö niitä iltaisin tai viikonloppuisin? Ja sitten onko mahdollisesti näköpiirissä tarvitsisi potilaita kuitenkin sijoittaa sinne vaikka vuorokauden yli sairaalaan, ettei niitä voidakaan lähettää vielä kotiin, jos on varsin illalla leikkauksia tai viikonloppuisin, niin onko niistä sitten tarvitsisi, että ostaako terveystalo sitten sairaalalta vuodepaikkoja sijoittaakseen näitä potilaita ennen kotiin lähtemistä, että kun meillähän on siellä nyt supistettu niitä vuodeosastoja, että meillähän sillä tavalla jo aktiivisessa käytössä kaikki tilat, koska siellä tyhjiä tiloja on, että onko tämmöistä laajempaa toimintaa siellä terveystalolla suunnitteilla. Kiitos ja haluatko. Minusta on todella hyvä tässä sopimuksessa, jossa syntyy se, että paikallista elinvoimaa saadaan siinä hyödynnettyä ja myös näitä paikallisia henkilöitä, hoitohenkilöstöä voidaan käyttää hyväksi rekrytoinnissa, niin se on tietenkin meidän markkinoiden eduksi ja hyödyksi. Että siinä mielessä kyllä kannatan tätä sopimusta, mutta joitakin kohtia kuitenkin on siinä sellaisia, joihin suhtaudun kriittisesti. Minun mielestäni esimerkiksi tuo 10 vuoden sopimuspituus on hyvin pitkä. Että meillä on aika paljon kysymysmerkkejä tässä sote-maailmassa olemassa edelleenkin, muun muassa sote-alue. Ja meillä voi olla hyvinkin suuria muutoksia tähän näin ja me sitoudutaan nyt tuottamaan ja ostamaan sitten 10 vuodeksi eteenpäin palveluja kirurgisesti kirurgian puolella, niin
voi olla, että sellaisia tilanteita tulee kuitenkin siinä, joissa olisi tarkoitus, tarkoituksen mukaista sitten tarkistaa tätä sopimusaikaa. Ehkä se on sitten juridisesti mahdollista. Ja sitten tuossa ihan sanotaan, että tuottajan edellytetään tuottavan itse mahdollisimman ison osan kirurgisista palveluista ensisijaisesti lähipalveluiden varkaudensairaan tiloissa ja toissijaisesti ohjaamalla kirurgian ostot mahdollisimman kustannustehokkaasti laadukkaasti huomioiden lääketieteellinen tarkoituksenmukaisuus. Seppo Lehto puhuu kyssistä, mutta se ei kyllä minustakaan ole mitenkään itsestäänselvyys tulevaisuudessa, että onko se sitten kyys. Se voi saattaa olla, niin kuin valtuutettu Tuovinen tuossa sanoi, niin tässä tulla kyseeseen myös Savonlinna, joka on hakeutunut meidän yhteistyökumppanitsemme. Ja siihen ainakin itse suhtaudun pikkusen kriittisesti, koska en ole halukas lähtemään ajamaan Savonlinnaan. Että kyllä ajan paljon mieluummin Kuopioon ja ostan myös palvelut myös sellaisesta. Toivoisin, että Varkaus ostaisi palvelut myös laadukkaasta sairaalasta. Tämä laatu on nyt tässä 40% tästä tarjouksesta, mutta että se on sellainen, johon potilas tietenkin ainakin haluaa vaikuttaa ja haluaa, että palvelut säilyvät laadukkaina. Ja tuohon tietysti sitten myöskin siihen palvelun tuottajien lääkäreiden koulutukseen. Niin en osaa sanoa, voi olla, että siellä on hyvin laadukkaita kirurgeja meillä tarjolla, mutta pieni varaus minusta siihen pitää jättää, että miten se laadun ylläpitäminen siellä tapahtuu. Sitten tuo vuodeosastojen käyttö, niin Seppo Lehto on sanonut, että meillä vuodeosastopaikat riittävät erinomaisesti, mutta tälläkin hetkellä meillä on kyllä täydellinen ylikäyttö siellä vuodeosastopaikoilla, että siellä on 25 näyttää olevan kuntoutusosaston paikkamäärä tälle vuodelle ja siellä on 40 ihan jatkuvasti ollut, että ei voi sanoa, että ihan niin erittäin hyvin riittäisivät ne paikat. Kiitos. Tässä vaiheessa muita puheenvuoroja. Todetaan, että väärän käsitys tulee, että asia on käsitelty monipuolisesti kaupunginhallitusvaiheessa ja valtuustoryhmien keskuudessa, joten aika lailla tässä se puhujien kautta välitettiin sitten tietysti laajempaakin käsittelyviestiä toki. Tässä tapauksessa esitän, että tässä välissä keskustelu toki vielä jatkuu, niin tehdään niin, että terveystalon puolelta voidaan ensin vastata ja sitten Lehto antaa sitten myöskin vastaus. Tässä on kysymykset. Tuli kyllä ihan selvästi suomen kielellä esitettyä. Tämä 3% ja 10 vuoden problematiikka on varmaan semmoinen, joka on hyvä käydä läpi. 3% voi näyttää menneisyyteen katsoen joltain, mutta mitä tehdään sopimusta tulevaisuuteen ja prosessit, joita yleensäkin ylöspäin esitetään eri tahoina, niin ei kovin hääriä ole. Eli tämä kustannustehokeskustelu on sillä tavalla mielenkiintoinen. Tämä KYS-lähetejärjestelmä, miten se komppaa tämän homman kanssa, sitä varmaan voi sitten myöskin jossain määrin käydä läpi. Tämä sopimusneuvottelu, niin tähän 3% nimenomaan toivon, että vielä lyhyesti palataan. Sehän on, hän tähtää siihen, että tämä on kaupungille edullisempi kuin KYS tai muu järjestelmä. Sehän sen on tausta. Ja nyt nimenomaan tätä asioita valottaa, kun 10 vuoden sopimusta tehdään, niin onko tämä kuitenkin keskeinen selkäranka prinsiippi siellä sopimuksen sopimusosapuolten välillä, joka kuitenkin siellä ikään kuin selkärannassa sovisi. Ja tehdään sillä tavalla, että terveystalon puolesta kukaan vanhimmista olevan. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Tuossa tuli useita kysymyksiä ja toivon mukaan saatiin niitä kirjattua. Ensinnäkin jos aloitetaan tällä kysymyksellä tästä hinnankorotusmekanismista, joka siis vuoden 2017 jälkeen on teidän tarjouspyynnössä määritelty, että se voi olla maksimissaan 3%, niin sehän todella tarkoittaa, että se on maksimissaan 3%, eli se ei voi olla
missä oloissa keskimäärin niistä palveluiden hinnoista laskettuna enempää kuin 3%, mutta sen ei myöskään tarvitse olla 3% lisääntys. On tietysti monesta tekijästä riippuva, mikä se kustannusinflaatio esimerkiksi on. Kuitenkin puhutaan pitkäaikaisesta, useita vuosia kestävästä kumppanuudesta, niin inflaatio, kun ei voida ennustaa kovin pitkälle tulevaisuuteen kuitenkaan luotettavasti, niin silläkin on merkittävä rooli. Ja sitten toisaalta terveydenhuollossa ja lääketieteessä tapahtuu jatkuvasti kehittymistä, joissa joidenkin toimenpiteiden ja tiettyjen palveluiden hinnat laskee, ja sitten taas toisten hinnat mahdollisesti nousee. Ja sitten tämän yhtälön hallinnastahan on kysymys, ja viime kädessä itse asiassa siitä, kuin hyvin me saadaan perusterveydenhuolto toimimaan ja kaiken kaikkiaan niin erikoissairaanhoito volyymin haluttua oikeutta. Mutta että se on maksimissaan 3% se vuotuinen hinnan korotus, ja siitä neuvotellaan sitten vuosittain, ja palveluntuottajan pitää siinä esittää perustelu tietysti näille hinnankorotuksille, kun sitä sitten tehdään. Siinä oli oikeastaan tähän liittyvä kysymys. Sitten täällä oli itse asiassa sellainen kysymys, joka koski tätä sairaanhoitopiiriin liittyvää toimintaa, eli sitten ne potilaat, joita ei leikata varkaudessa, niin kuinka niistä päätetään. Niin itse asiassa pyytäisin, jos Anna-Mari kommentoisi sit sitä kysymystä. Ole hyvä. Anna-Mari Heikkinen. Mä oon meidän sairaalapalvelujen palvelujohtaja ja gynekologinen kirurgi, on puolet elämässäni sormia pyöritellyt tuolla pystyssä ja nyt sitten tehnyt terveystavalla tämmöistä suunnittelutyötä. Eli siis jos ajatellaan sitä, että mikä se on se leikkauspaikka ja miten sitä hallinnoilla pitää leikata meillä ja mitä pystyssä, niin meillä on sillä tavalla suunniteltu, meillä on vastuuerikoislääkärit, jotka noudattavat käypähoitosuosituksia, joilla on kokemusta kunnallisella puolella työskentelemistä, jotka sitoutuu yhteisiin säännöksiin ja yhteisiin sopimuksiin. Ja he katsovat, mikä on se lääketieteellisesti paras hoitopaikka, minkälainen. Se on ihan selvä, että jos me puhutaan jostain vaativasta syöpäkirurgiasta, jostain sydänleikkauksista, niin silloin se on se yliopistosairaalan keskittyminen. Sitten jos puhutaan sellaisesta keskivaikeasta kirurgiasta, joka ei sovellu kuitenkaan täällä Varkaudessa tehtäväksi, niin silloin toki me voidaan valita se kustannustehokkain paikka, mutta totta kai silloin Varkaudella on siinä sitten sanansa, että ruvetaanko me tekemään sitten töitä Savonlinnan vai Mikkelin vai minkä kanssa. Mutta se on täysin mahdollista miettiä sitten, että miten me tehdään yhteistyötä niin, että ne voimavarat ja osaaminen on parasta mahdollista. Mutta kyllä toki meillä on tarkoitus sitten sitä tehdä täällä niiltä osin, kun se on mahdollista, järkevää ja potilasturvallisuuden ja laadun vastaan. Mä voin ehkä samalla vastata siihen, niin kun, että mitä muuta täällä sitten tehtäisiin ja mitä tapahtuu sitten mahdollisille muille potilaille. Meillähän on 6 sairaalayksikköä tässä ihan lähistöllä. Ja ei meillä tietenkään tarkoitus ole tulla tuomaan terveystalon leikkaussalista tänne tulvimalla potilaita. Niin automaattisesti meillä on toimivat leikkausyksiköt. Mutta totta kai sen takia, että tämä leikkaussali täällä vetää, niin kuin kuultiin 2013, niin lähes 2500 leikkausta. Seuraavana vuonna se tippuu puoleen. Totta kai kustannukset nousee sillä, että toiminta pienenee, että jos halutaan tämä tehokkaasti ja sillä tavalla, että se työllistää ja sillä tavalla, että se laatu ja kaikki toimii, pitää miettiä avoimesti niitä muita vaihtoehtoja. Se on selvää, että varkautelaisten eurooshaas tulee ensin, leikataan sitten, jos on muuta toimintaa, niin siitä pelisäännöt ja hinnat sitten neuvotellaan Varkauden kanssa. Ja se on ihan sopimuksessa oleva lähtökohta, että sitä muuta toimintaa, niin siitä tehdään erillinen sopimus Varkauden kanssa sitten, jos sitä on. Ja vielä yksi, ne vakuutusyhtiöasiakkaat, se on meille hyvinkin tuttua ja totta kai meillä on ihan selvästi tarkoitus poimia ne vakuutusyhtiöasiakkaat sieltä pois, eikä siinä ole mitään hyötyä veronmarkoilla hoitaa vakuutusyhtiöasiakkaita, vaan ne hoidetaan sitten meidän myllyssä. Jos se on semmoista, että ne voidaan leikata meidän sairaaloissa, niin silloin ne viedään täältä kuormittamassa tätä systeemiä. Jos ne taas on sitten laadukkaampaa tehdä täällä sairaalassa, sitten täällä on niin vuodeosasto, tehdään täällä, mutta jos ne on vakuutusyhtiöasiakkaita, niin se on taas erillinen hinta. Se on sitten, ja sitten se tuottaisi Varkaudelle ne mahdolliset muualta Suomesta tulevat kenties jotkun plastiikkakirurgiset leikkaukset, jos niin pitkälle mennään, niin mitä kaikkia mahdollisuuksia esitetty tai vakuutusyhtiö asiakkaat, ja tuo sitten taas
sitten tuota erillistä hyötyä sitten tuota niiden potilaiden tuota. Se on aina erikseen sovittava ja se mitä me nyt sitoudutaan tekemään, niin tehokkaasti ja laadukkaasti varkautelaisten leikkaustoiminta ja se on niin ensisijainen asia. Kiitoksia. Minulla oli itse asiassa tuohon tietojärjestelmäasiaan. Tuossa tuli kysymys koskien tietojärjestelmiä ja tarjouspyynnössähän oli todellakin esitetty, että käytetään tilaajan tietojärjestelmiä. Sen osalta me otettiin kantaa, että me mielellään käytämme omia tietojärjestelmiämme, varsinkin kun nykypäivän aikaan kuitenkin se integraatio sähköisesti on verrattain helposti tehtävissä. Ja tällainen integraatio meidän erikoissairaanhoidon tietojärjestelmiä ja Rantasalmen kunnan käyttämän EHPA-järjestelmän välillä rakennettiin juuri tuossa huhtikuussa. Ja meillä on siitä kokemusta, eli tässä ei ole ajatuksena, että Varkauden kaupungille tulisi jotain uutta tietojärjestelmän hankintatarvetta, vaan terveystalo käyttää omassa toiminnassa omia järjestelmiä ja Varkauden kaupungille. Kiitoksia ja sosiaali- ja terveysjärjestöjä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut. Edustaja Pulliaisen kysymykseen, eli tässä sopimusten teosta, juuri näin, eli meillä on meininki, eikä ihan meininki, vaan otetaan ihan sopimusjuristi tähän tätä asiaa katsomaan sitten, että saadaan pienimmätkin yksityiskohdat katsottua sitten läpi ja etenkin semmoiset asiat, vaikka me ollaan monen kertaan itse katsottu tämän, jos sitä huomataan juridisesti vielä jotain, niin tulee katsottua. Tämä seuraava ryhmäkysymys, tämä on ihan ehdoton ja semmoinen pitää olla ja semmoinen on tulossa. Ja sitten nämä mittarit, tiedostot, niin sen tiedän, kun ollaan katsottu, niin terveystalolla ikävä kyllä on paremmat talousseurantavälineet, mittarit ja tiedostot kuin meillä konsanaan. Eli se on juuri toisinpäin, jos me saadaan sieltä apua, niin auttaa tätä meidän tilannetta huomattavasti. Vakuutusyhtiön asiakkaisiin Pekka Manninen jo tuossa vastasi. Leikkaussalien katsastus, eli meillä oli yksi tietty päivä, milloin nämä tarjoajat pystyvät käymään katsomassa ne leikkaussalit ja tämmöinen on ollut sen verran näissä leikkaussaleista voin sanoa, että vaikka meillä on sisäilmaongelma ollut muualla, niin näistä leikkaussaleista ja näistä huoneista, mikä koskettaa kirurgista toimintaa, niin niistä ei ole tullut mitään. Eli tämmöisen tiedon sain Arto Lehtoselta tuossa aikaisemmin. Tietojärjestelmistä, Jarmo Hennonen on tässä paikalla, näissä on aina ongelmansa, kun näitä linkataan toisiinsa, mutta että leikkaustoiminta menee terveystalon puolella, ja jos potilaat siirtyy tuonne meille, niin silloin toimitaan EFFICAssa, joka on tämä meidän järjestelmä, ja näiden siirtyvien potilaiden kohdalla niin me ratkaistaan tämä tiedon kulku sitten jatkossa. Sitten viitattiin tähän aikaisempaan MedPA-kokemukseen ja siellä se 15% joku sääntö, että ei voi lähettää erikoissairaanhoitoon, niin ei ole mitenkään kestävä. Eli ne, jotka kuuluu, niin ne pitää lähettää ja jotka ei kuulu, niin niitä ei pidä lähettää. Mutta siihen pantaisiin joku prosenttiosuus, mikä on, niin ei semmoista voi niin kuin edes laittaa. Edustaja Kujanpäällä, niin hyvä yhteishenki. Tässä on jo nyt tällä erää hyvä yhteishenki ja silloin kun me tehdään, jos päädytään tähän ja tehdään se varsinainen sopimus, niin se katsotaan niin tarkkaan, että me ei tarvitse siihen niin kuin palata. Eli se on se idea. Sairaalapaikat, niin nämä, jos tämä on päiväkirurgia, mitä lähdetään tekemään, mitä Kyskin teki aikaisemmin, siinä on oletuksessa, että kun nämä potilaat valitaan, niin ne pääsevät sen herättyä ja toivottua niin samana päivänä sitten pois. Mutta jos tapahtuu semmoinen arvio, että ei pääsekään, sillä tulee jotain ongelmaa ja siirtyy sitten meidän vuodeosastolle hoidettavaksi, niin silloin tuo
käytännössä tämä palvelu ostetaan sitten Varkaudelta ja tämä kirurginen palvelu tulee sitten, meillä ei ole omaa kirurgia, niin terveystalo tuottaa tämän kirurgisen, tämä päivystysasetus jo sanoo sen, että siellä pitää olla kirurgi sitten paikalla saatavilla. Sitten oli valtuutettu Savola kysymyksiä, niin tästä sote-ratkaisusta. Meillä tälläkään hetkellä ei ole oikein tietoa, että mikä se sote-ratkaisu tulee olemaan. Mutta tähän sopimustekstiin, jos sen katsoo, niin sinne on niin kuin sisällytetty tämä, että jos niin kuin, tämä meidän toiminta on ristiriidassa tulevan sote-ratkaisun kanssa, niin se on meille niin sanottu exit-pykälä tästä asiasta. Eli se on sinne kirjattu, joka oli ihan tärkeä silloin alkuvaiheessa jo sinne laittaa. Tässä on pari kysymystä, mihin Pekka Manninen olisi parhaiten pystynyt vastaamaan. Tämä lääkäreiden koulutus, niin olen ymmärtänyt, että terveystalo huolehtii kyllä lääkäreiden koulutuksesta, eli nämä operoivat kirurgit käyvät koulutuksissa samalla tavalla kuin kunnalliselta puolelta ja saavat tämän kokemuksen. Sitten tämä vuodepaikkojen riittävyys, niin on kahden vuoden aikana kaksi osastoa lopetettu. Eli se kirurginen osasto, joka oli, se pantiin kiinni ja niin sanottu kunnon kotiin. Paikoissa on lähdettiin 120 paikasta, nyt ollaan noin 60 paikassa. Ja siltikään ei ole mikään kaos ollut tässä. Tiukilla henkilökunta on ollut, se on ihan varma asia. Mutta että me ollaan selvitty tästä. Ja sisätautiosasto toimii hyvin, siellä on pääsääntöisesti 25-30 potilasta. Tämä toiminta, niin varmaan meidän paikat riittää. Siinä ei ole epäselvää. Se mikä on ollut täynnä on kuntoutusosasto ollut erittäin paljon täynnä. Ja siinä kun lukee, että kuntoutusosasto, niin se pitäisi olla kuntoutettavia potilaita varten, ei potilaiden säilyttämistä varten. Ja tämä on se, mihin me ei ole vieläkään niin kuin päästy. Eli jos on pitkäaikaispäätös tehty, eli tämmöinen selvitä arvioi sijoita, eli tämmöinen SAS-päätös tehty, niin silloin pitäisi pystyä miettimään, että jos meillä itsellä ei ole tilaa, niin voidaanko me käyttää muita tuottajia tässä sitten näiden potilaiden hoitamiseen, jotta tämä kuntoutusosasto toimisi niin kuin sen pitää olla. Eli se on tarkoitus sillä tavalla, että kotona menee vanha huonompaan kuntoon, niin otettaisiin kuntoutukseen, arvioitaisiin nopeasti se tilanne ja takaisin sitten kotiin. Eli tätä me pitäisi pystyä tekemään. Mutta Savotta on ollut niin hirveän suuri tässä, että kaikkea me ei ole tähän vielä pystytty niin kuin ihan vastaamaan, mutta että tämä on se filosofia, millä pitäisi mennä. Ja sairaalapaikkoja ei pidä missään nimessä lisätä. Eli tämä homma pitää toimia polikliinisesti ja mennä seinien ulkopuolella, eikä makuttaa ihmisiä jalattomaksi. Eli tämä on se, niin kuin se filosofia, mihin pitää mennä. Mutta tähän kysymykseen sairaalapaikkojen riittävyyteen, niin ne riittää taatusti, jos ne käytetään oikeille potilasryhmille. Kiitoksia. Ja ennen kuin Viljolaaden maa- ja metsätalousseuran keittiön perunasurpaimella, mä oletan, että perunasurpaimella. Ennen kuin tällä lyödään pöytää, niin tässä terveystalolle vielä niin tarkentavana kysymyksenä palataan tähän potilaiden, missä leikataan problematiikkaan, että ohjausryhmä, seurantaryhmä, se on hyvä, että sellaista valitsee yhteinen näkemys, mutta yksittäisen potilaan kohdallahan se ei kyllä kerkii eikä ole tarpeellista varmaan kokoontuakaan, vaan ne periaatteet pitää jotenkin määrittää. Niin tarkennatteko sitä, ja toinen tähän 10 vuoden problematiikkaan, kun meitä on täällä parikin osoitteen ohjausryhmässä olevaa maakuntaliiton sairaanhoitopiirin johdossa olevaa henkilöä, niin tässä on muutama kysymys, joka erityisesti vaatii selvittämistä. Sote-lainsäädäntö jäi tietyllä tavalla kesken, mutta siinä yhteydessä on koko ajan ollut vaara, että voi syntyä kahden laskun järjestelmä kunnalla.
Eli onko teidän niin sanottu maininta lainsäädännöstä johtuvista irtisanomisperusteista, niin tarkoittaako se sitä, että ei synny sote-järjestelmän kautta tilannetta, se on kahden järjestelmän maksaa, vaan se luo exit-järjestelmän Varkauden kaupungille. Ja mä annan Manniselle. Joo, kiitos. Tästä ei ole mikään terveystalon virallinen kanta, mutta tämä kahden laskun järjestelmä on keskusteluttanut kuntapäättäjiä vähän eri puolilla Suomea. Ja siihen on kyllä, ymmärtääkseni juristien kanssa, niin selvä tulkinta, että tällaista kahden laskun riskiä ei oikeasti ole olemassa. Mutta että sitä vartenhan on juuri olemassa tuo Sepon mainitsema exitti, että jos sitten sote-ratkaisu hakee tulevaisuudessa sellaisen muodon, joka tämän yhteistyön kannalta tavalla tai toisella muodostuu, ikään kuin ylitse käytettömäksi esteeksi, niin sitten meillä on se exit-menettely ja sitten me käytetään sitä. Että en mä näkisi tässä nyt sellaista uhkakuvaa millään lailla. Tämä on kuitenkin mietitty tämä teidän tarjouspyyntö ja siinä oleva sopimusmalli. Ja minusta tuolta osin me on käyty se läpi, kun me on tarjous tehty ja ymmärretty se ja se takaa niin tämän ratkaisun sitten tällainen tilanne. Kirurgien koulutuksen osalta, jos mä pyytäisin Anna-Maria vielä vastaamaan sitten siihen asiaan, kun Seppo heitti noin pallon eli kirurgien jatkokoulutus järjestetään sillä tavalla terveystalolla omaa koulutusta ja kirurgit osallistuu sitten sekä tänne KYSin alueella että valtakunnallisiin ja kansainvälisiin koulutuksiin, että se on sillä tavalla ihan itsestäänselvyys meillä. Sitten tuohon potilaan hoitopaikkaan, niin tämä aika lailla perustuu siihen kokeneisiin vastuulääkäreihin. Eli kaikki meillä ne erikoislääkärit, jotka on erikoisella vastuulääkäreitä, ovat tehneet vähintäänkin 20 vuotta töitä alalla ja olleet kunnallisella puolella ja yksityispuolella. Ja se on aika paljon heidän ohjeistus ja heidän tekemää aloterveydenhuollon lääkäreiden koulutus, että se tavallaan niin kuin lähtee jo alun perin oikein. Ja sitten semmoinen joskus läheteliikenteen perusteella suoraan harkaa hoitopaikan valinta, joskus edellyttää se, että potilas käy sitten tällaisen hoitopaikan valinta. Se on toiminut hyvin meillä esimerkiksi Rantasalmella, että se kyllä sillä tavalla on helppoa. Samalla tavallahan se ohjaus tapahtuu tuolla yliopistosairaalassa, siellä se vastuullista ohjataan poliisiliitolle ensin jonnekin vähän kokemattomalle lääkärille ja muista. En näe siinä mitään ongelmaa. Ihan tuosta vuodeosastoasiasta sanon vielä lyhyesti sen, että vuodeosastotarve meillä ei terveystalolla ole vuodeosastoja ja meillä pääsääntöisesti kaikki potilaat lähtee kotiin. Jos tarvitsee yöpyä, niin silloin meillä herännössä voidaan se yöpaikka järjestää. Jos osastolla ei mahdu, tulee yllätyksiä, niin se järjestetään osastolla huomioimatta. Tekonivelet on ainoa, että suunnitellusti yöpyvät ja ne voidaan etukäteen ilmoittaa ja varata se osastopaikka etukäteen. Gynekologiset potilaat on kunnan myös yöpynyt. Meillä terveystalolla kylläkin potilaat lähtee pääsääntöisesti samana päivänä. Sitä ehti 20 vuotta KYSissä saada läpi, enkä saanut, mutta meillä se toimii. Ja koska se täällä varmaankin onnistuu varmaan aika usein se samana päivänä kotiin. Keskustelu jatkuu ja valtuutettu Tuominen ja Lampero vielä. Arvoisa puheenjohtaja, tässä on sopimuksessa selkeästi tai esityksessä mainittu, että kalusteista vastaa sen jälkeen Suomen terveystalo. Mutta onko odotettavissa, että kiinteistöön tulee nyt iso laaja investointiesitys tämän sopimuksen jälkeen ensi vuodelle, ja koska 10 vuotta on tämä sopimusaika, niin siinä on oletettavasti paljon investointeja, niin miten nämä investoinnit käydään läpi normaalisti kaupungin budjetissa, vai jos terveystalo tekee investoinnin itse, niin maksattaako se siitä osaan sitten kaupungin? Herra puheenjohtaja, peruskysymys ostamisessa ja myymisessä on aina se, että on tiedetään mitä ostetaan ja mitä se maksaa. Tämä ostamisasia on hyvin selvitetty tässä, mutta tämä maksu ei ole mielestäni riittävän selkeästi tuotu esille. Olemassa olevista asiopapereista ei selviä yksityiskohtaisesti sopimuksen hintaa. Nyt kuitenkin ollaan sopimusta tekemässä kaiken kaikkiaan. Miksi ei ole laskettu ulos kokonais,
hintaa. Tässä vaan viitataan siihen, että lähtötilanteen 2014 kustannukset lasketaan ennen toiminnan käynnistämistä. Kuitenkin nyt ollaan tässä tilanteessa, että sopimus pitää tehdä 1.10.2015 ja sitä ennen pitää tämä sopimus uloslaskea. Ja sehän pystyttiin esimerkiksi nyt jo tähän paperiin lippuun laskemaan, miksi sitä ei ole tehty. Valtuutettu Rundström. Niin puheenjohtaja, sehän pääsääntöisesti on aika yksinkertainen asia. Tässä pyritään siihen, että meillä jatkuu sairaala toiminta ja siellä leikkaustoiminta. Ei siinä ole mitään ongelmaa. Ja jos ymmärsin nyt tuolta terveystalon puolelta oikein, että puhutaan nimenomaan yhteistoimintasopimuksesta, yhteistyöstä, niin se on molemminpuolinen etu, että me saadaan laskettua tämän sopimuksen myötä Varkauden kustannuksia ja toisaalta ohjattua heille asiakkaita rahavirtaa sinne ja meiltä kustannuksia alas, niin 10 vuotta on ihan yksi vaikka olisi 20 vuotta. Jos se toimii näin, että meidän kustannukset alenee ja he saa asiakkaita, niin se on win-win tilanne. Jos tulee jotain ongelmia, niin täällä on exit-pykälä, että milloin tämä voidaan irtisanoa. Tai jos tulee näitä sote-ratkaisuja Pohjois-Savossa, niin silloin tämä pystytään irtisanomaan tämä sopimus 12 kuukauden irtisanomisajalla. Vielä palaisin tähän 3% kysymykseen, josta saatiin, että se on mahdollisesti niin kuin katto 3%, niin nythän tulevaisuudessa pyritään valtakunnallisesti jopa kuluja. Se tietysti on toiveajattelua, mutta tehdään tämmöisiä yhteiskuntasopimuksella, joilla kuluja ja palkkoja saataisiin jopa alaspäin, niin silloinhan tämä pitäisi sitoa johonkin. Todennäköisesti terveyspuolella on joku oma indeksi, että ei ole mikään elinkustannusindeksi, vaan se on joku oma systeemi, johon se kannattaa sitoa kuitenkin maksimissaan 3%. Silloin se voi olla jopa taas toiveajattelua, jopa negatiivinen tämä kyseinen hinnankorotus. Mutta tärkeintä on se yhteistoiminta, jolla pyritään säilyttämään meillä toiminta, meidän asiakkaille eli kuntalaisille palvelut lähellä, laadukkaat palvelut lähellä, heille asiakkaita. Jos tämä toimii, niin ei mitään ongelmaa. Mä ymmärrän tämän meidän pienen skeptisyyden, koska se Attendo Medonin sopimuksesta jää vähän semmoinen, en voi sanoa nyt kun kuvataan, että mikä maku suuhun, mutta no, pääsääntöisesti, jos tämä on parempi idea, niin mitään, ei meillä ole mitään hävittävää tässä, pikemminkin ainoastaan voitettavaa. Ja sitten kun tätä sopimusta tekee vielä joku juristi meidänkin puolelta, joka katsoo meidän edut tässä, niin yhteistoiminnassa, niin ei tässä ole mun näkemyksen kannalta kauhean suurta riskiä. Varsinkin jos tästä päästään eroon, jos tulee sote-ratkaisuja Pohjois-Savossa, josta ei kukaan nyt tiedä, miten ne menee. Niin hyvä juttu, ja pidetään kiinni vaan siitä yhteistoiminnasta ja tavoitteesta, että meidän kulut laskee laadukasta leikkaamista ja heille potilaita, niin ei ongelmia. Kiitoksia. Olisin halunnut kysyä terveystalolta sellaista kysymystä, teidän mielipidettä siitä, että voidaanko välttää potilaan kaksinkertainen odotusaika, jos TK-lääkärin lähete lähtee aina näissä kirurgisissa tapauksissa ensin Varkauden sairaalaan? No, tässä vaiheessa olemme kysymykset varsinaisesti ainakin olisi käynnistyä esitetty. Muutoin keskustelua ei tietenkään päätä. No niin, tässä vaiheessa tehdään niin, että terveystalo, Lehto, kaupunginjohtaja, otetaan tämä kysymys tähän väliin. Kuka terveystalolta? Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä oli hyviä puheenvuoroja ja hyviä kysymyksiä. Ensinnäkin oli tuohon kestöön ja investointeihin liittyvä asia. Kiinteistön osalta niin vastuun on kaupungilla siitä, että ne tilat on asianmukaiset ja me pystytään siellä leikkaamaan ja palveluun tuottamaan. Jos kiinteistöä pitää kunnostaa, niin sitten kaupunki vastaa siitä, mutta ymmärtääkseni nythän ollaan suunnittelemassa ja ehkä päättämässäkin sairaala- ja terveyskeskuksen tilojen uudistamisesta tulevaisuudessa. Jos sellainen tilanne tulisi eteen, että leikkaussaleja joudutaan uudistamaan tai korjaamaan, niin siinäkin tilanteessa me pystytään se palveluntuottaminen
järjestämään ja tota, sitä kautta sitten sen aikaa, kun joku remontti ehkä häiritsisi toimintaa, niin se on vaan kuitenkin hetkellinen tilanne, niin palvelu pyörii meidän, koska ei sitten siinä leikkaussolissa, missä remonttia tehdään. Sitten mitä tuli siihen lääketieteelliseen teknologiaan, niin sen osalta siis vielä täsmennyksenä siihen työkseen, niin siis se, että kun palvelu käynnistyy, niin kaupunki vastaa siitä varustuksesta, jolla se palvelun tuottaminen voi käynnistyä. Eli että se lääketieteellinen teknologia niissä leikkaussaleissa ja poliklinikassa toiminnassa on asianmukaista. Ja sen jälkeen terveystalo vastaa uusinta investoinneista. Eli siltä osin ne ei sitten ole jatkossa Varkauden kaupungin investointeja, vaan ne on terveystalon investointeja. Ja me ikään kuin ylläpidetään sitten se teknologia, jolla sitä palvelua tuotetaan sen sopimuskauden 10 vuotta. Se siihen. Ja sitten mä voisin seuraavaksi sitten antaa tuolle Anna-Marille, eli jos sä vastaisit tuohon. Tässä oli se sinne, että pari kertaa yrittänyt saada niin kaikki kysymykset esille, mutta haluan varmistaa, onko valtuutettu Pedon puheenvuoro kysymys vai kommentti. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kysymys, että mä yllätyin, että mikä oli kaupunginhallituksessa, ja nythän on kysymys leikkaustiloista ja kirurgiasta. Ja just niin kuin Seppo sanoi, että tilat on siinä kunnossa, että siellä ei ole mitään ongelmia. Ja tässä itse kerroit, että olisi uusi rakennus. Sillähän ei ole leikkaustoiminnan kanssa mitään tekemistä. Se on eri osa, mikä siellä ollaan, joko korjaamassa tai ei. Ja kaupungin tässä kohtaa, kun hän on tietysti katsoa, että jos meille tulee järjestämisvastuu, niin todennäköisesti se uusi tila tehdään ja mahdollisimman iso, että otetaan nämä isot ikäluokat huomioon, mitkä on sitä palvelua tarvitsevia. Ja jos siellä tulee joku muu sota, ratkaisu, missä tämä exit on, niin sehän menee tilanne sitten uudestaan. Mutta leikkaustilathan on valmiina ja kaupunki on nostanut sinne hyvät tavaratkin, niin ei sinä pitäisi sinänsä olla tämän rakentamisessa mitään muuta. Vai kerro, jos ymmärsinkö oikein? Toivon, että jos on, niin nyt tulisi tässä välissä. Keskustelua ennaltaehtoisia kysymyksiä toivon mukaan on vielä, jos on, niin nyt valtuutettu Pulliainen. Arvoisa puheenjohtaja, kysyisin vielä sitten tuosta hinnasta, kun siellä mainitaan varoituspyynnössä, että kirurgiset konsultaatiot perusterveydenhuollolle ja maks 2 käyntiä per konsultaatiopyyntö. Onko se vähän vai paljon se 2 ja riittääkö se ja mitä tapahtuu hinnallisen kahden käynnin jälkeen? No niin, ja nyt mennään Anna-Mari Heikkiseen vai vastaavaan? Se 2 käyntiä on aika paljon. Meillä se koko erikoissairaanhoito perustuu siihen, kun siellä on kokeneet tekijät, niin se lähelle kun tehdään ja katsotaan, niin siinä suunnitellaan tutkimus ja sitten kun otetaan kantaa hoitoon, niin se on 1 käynti. Ei asiakkaita eikä vakuutusyhtiön asiakkaita voida useilla käynneillä laskuttaa. Tämä tarkoittaa sitä, että jos joskus tarvitaan seuraavaksi käyntiä kontrollikäyntien asiakkaita, niin se on varmaan se, mikä riittää. Sitten ikään kuin asiakas palautuu sinne, se on semmoinen meidän toimintamalli. Ja nyt vastaanko samalla sitten siihen 2-kertaiseen jonotusaikaan, kun se vähän niin ikään kuin liittyy tähän, että se läheteliikenne käsitellään sillä tavalla, että se lähete käsitellään viiveettä ja meillä on leikkaus ja poliklinikan jonotusajat on lyhyet. Ja sen läheteen käsittelyn myötä meillä on tämmöinen palveluohjaajasysteemi, että meillä ei ole kukaan ATK eikä sihteeri, vaan meillä on leikkaussali ja kirurgiasta ymmärtämä palveluohjaaja, joka käsittelee lähettä ja saadaan sen suunniteltua se hoito yhdellä kertaa ja sen takia sitä 2-kertaista jonotusta ei ole. Et meillä ei niin kuin tule olemaan jono, se on nopeasti, meidän ajat on tosi lyhyet ajat. Että sitten jos joku asia tulee yllätykseen, sitten me joudutaan lähettämään asiakas kyssiin. Niin ne perustutkimukset on tehty ja siinä kyssiin jonon aikaan meillä ei vaikuta. Mutta tietysti hoitovalat määrät potilaita niin, että siellä niin se jonossa menee määrät. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, tässä on viitattu monessa puheenvuorossa tähän Attendoon ja siihen sopimukseen ja tähän terveystaloon. Ja se ero tässä Attendossa ja terveystalossa on se, kuten tässä on tullut mainittua, niin Attendolla
oli käytössä opiskelijat töissä ja terveystalolla erikoislääkärit töissä. Ja tämä oli se syy, minkä vuoksi mä en pystynyt enää olemaan vastuussa Heinäveden terveydenhuollosta, koska siellä oli 20 kandidaattia yhden kuukauden aikana pitämässä vastaanottoa Heinävedellä. Eli tämä on se vissi ero, että tätä ei pidä sekoittaa keskenään. Sitten tämä valtuutettu Lamperin kysymys, miksi ei tiedetä tarkkaa hintaa? Niin me tiedetään tarkka hinta. Eli kirurgisten kokonaispalvelujen hinta on meillä Varkaudessa noin 7 miljoonaa euroa vuosittain. Me maksetaan KYSiin erikoissairaanhoidossa vuosittain noin 20 miljoonaa. Eli 30% on tämä kirurgian osuus siitä. Tässä sopimuksessa pyritään niin kuin kokonaisedullisuuteen, eli pyritään siitä 7 miljoonastakin vielä alaspäin tulemaan sitten. Ja me ollaan semmoisessa puristuksessa tässä terveydenhuollossa, kun meidän pitää saada näitä menoja alas. Niin tämä on se, minkä vuoksi me tässäkin niin kuin lähdetään tätä katsomaan, että mistä me pystytään tätä niin kuin pienentämään tätä kakkua. Ja ihan sitä tarkkaa summaa, mikä on, niin sitä on täysin mahdoton sanoa, että se riippuu sairastavuudesta ja siitä, kuinka hyvin nämä pystyy sen optimoimaan tämän. Mutta meillä on takuuna se, että tässä on puhuttu monta kertaa, että mennään 3 vuotta käytännössä, että hinnat ei nouse, me tiedetään se hinta. Ja sen jälkeen tämä pitää olla meille kokonaistaloudellisesti edullinen. Eli tämä on niin kuin ollut se lähtökohta, mitä me ollaan tässä niin kuin lähdetty katsomaan. Eli me haetaan tällä kumppanuudelta sitä, että me saadaan meidän väestölle paikallisesti laadukkaita palveluja, työllistetään, tuodaan elinvoimaa tähän sairaalaan ja etenkin saadaan erikoissairaanhoidon kustannuksia alas. Kaupio. On niitä kysymyksiä vielä teillä vaikkiaan ollut tätä valmistelemassa Varkauden osalta ja näiden yhteyden hankkeen Varkauden terveystalon kanssa. Ja me kysyttiin sitä, että ollaan pystymään vertailemaan kysin kaksoja ja sitten tavallaan terveystalon kaksoja. Hän ilmoitti, että sellaista vertailua on käytössä Martin tehdä, koska hinnat vaihtelevat. Toisella ei useampaa tosiaan kalliimpaa, mutta sen hän sanoi, että tämä terveystalon tarjousmukainen toiminta ei ainakaan tule kalliimmaksi. Ja se iso hyöty, mitä se pointtikin tuossa äsken sanoi, tulee juuri tästä kokonaisoptimoinnista, joka terveystalo varmaan hallitsee. Tästä päätöksestä myös sen verran, että tämä lukee sillä tavalla, että nyt tämä toiminta voi käynnistyä, niin tämä sopimus terveystalon kalliimpaa tulee hyväksyä. Neuvottelut alkavat tämän jälkeen. Ajatus on se, että syyskuussa kaupungin hallitus hyväksyy sen neuvottelun tuloksen. Varmaan nämä hinta-asiat, sikäli kun niihin vielä pystytään puuttumaan, ja kaikkea on kiva asia myös siltä varalta, että siellä tulisi sitä ongelmia näissä tiloissa, niin ne vaativat täsmennyksiä. Ja sitten tämä ohjausryhmän työskentely on myös sen työskentelyn periaatteessa. Jos Keto jättäisi neuvottelut nyt välille, minä tässä lopuksi sanoisin taas muutaman sanan. Ensinnäkin tämä on niin kuin viimeisen päälle huippu esimerkki siitä, miten julkinen sektori tekee yksityisoikeudellisia sopimuksia, eli julkisuuslain kaikki mahdolliset houkerot tulee huomioidaan neuvotteluissa avoimessa valtuustokokouksessa, mutta itse asiassa vakavasti sanoen, niin tässä on tietysti erittäin tärkeää, että nämä kysymykset on käyty läpi ja sitten kyllä tässä myös valtuuston selkeä viesti myös välittyy jatkoneuvotteluihin ja kaupunginhallituksenkin tietysti tarkempaan käsittelyyn. Ehkä tästä sote-asiasta sen verran, että totta kai tässä on taustalla ja on syytä, koska helposti voi syntyä vääriä käsityksiä myöskin Varkauden terveydenhuollon ja sosiaali- ja terveys-sote-uudistuksen toteuttamistilanteesta, niin haluan kyllä lopuksi erittäin selkeästi sanoa, että tämä tilanne on seurausta KYSin
ratkaisuista lopettaa kirurginen toiminta Varkaudessa. Ja se on synnyttänyt tähän, ja varmaan kysille omat ongelmansa ja yliopistolliselle sairaalalle. Hoitotakuu ei taida olla ihan hallinnassa ja taitaa pahentua syksyllä. Eli tässä suhteessa se on se toinen kehys. Varkauden osalta me haluamme nyt tämä kokonaistilanne huomioon ottaen tietysti vahvistaa tätä meidän soten kokonaisuutta. Ja tällä ei siis yksityistetä Varkauden sosiaali- ja terveydenhuoltoa, vai varmistetaan tietysti tämä kirurgisen toiminnan kokonaisuutta täydentävä rooli. Tällä omalta osaltaan näinhän se olemme kokeneet, halutaan vahvistaa myöskin sitä, että se mikä meillä on, se niin kuin tulee vahvemmalle perustalle sitten jatko sisätaudit ja monet muut toiminnot. Ja kyllä juuri sen takia, että ei synny tällaista ikään kuin Pohjois-Savon sote ratkaisevassa valmisteluvaiheessa seuraava ohjausryhmämme kokoontuu syyskuun lopulla. Huomenna on Itä-Suomen huippukokous Joensuussa Itä- ja Pohjois-Suomen maakuntaliittojen johtokoolla. Ja haluan niin kuin selvästi todeta, että me pidämme tarkasti kiinni muun muassa eduskunnan valtiovarainvaliokunnan sotea koskevasta lausunnosta sosiaali- ja terveysvaliokunnalle, joka sanatarkasti kuuluu, että toisaalta on myös esimerkkejä kuntaperusteisista kustannuksia alentavista malleista. Varkauden mallissa vahvistettiin onnistuneesti omaa tuotantoa ja integroitiin palvelutuotantoa. Peruspalvelut ja tavanomainen erikoissairaanhoito tuotetaan Varkauden sairaalassa ja lähipalvelut on turvattu myös liikkuvien julkisten lääkäripalvelujen sulussa KYS-kumppanuusavulla. Samalla säästetään asiakkaiden aikaa ja matkakustannuksia. Eli tämä perusmalli ei tästä muutu. Tällä haetaan nyt sitten toimintakykyä ja uskottavuutta myös jatkoon. Ja totta kai toivotaan, että nyt jatkoneuvottelussa sopimuksen osalta nämä muun muassa 10 vuoteen soten eri vaihtoehteihin liittyvät kartoitukset ja siihen liittyvät exit-hommat, vaikkakin ne ei välttämättä vaikuta, ne on kuitenkin osattava ennakoida ja miettiä. Eli kiitoksia tästä keskustelua ja kiitoksia myöskin asiantuntijoille ja sopimusosapuolille keskustelu. Anteeksi. Sopimus päättyy. Historia tehty Viljolaiden perunan suurvoimalle mutta joka tapauksessa kaupungin valtuusto on siis päättänyt, että tarjoutuminen mukaiset palvelut hankitaan Suomen terveystalon osakeyhtiöltä ja neuvottelut sopimusta ja toiminnan käynnistämistä voidaan käynnistää välittömästi. Edellytystoiminnan alkamiselle on, että tarjoutuminen mukainen sopimusluonnos saadaan sovittua tilaajan ja tuottajan välillä ja että kaupunginhallitus sen hyväksyy todetaan. Asia tässä vaiheessa loppuun käsitelty.